Tässä rakennetaan tuulivoimapuistoa Ålandsbankenille. Tämä valmistuu lopullisesti vuonna 2023. Tuulivoiman rakentaminen on monisäikeinen asia ja se lähtee. Tämä tiestö on pitänyt rakentaa melkein umpimehtikköön, että infran rakentaminen on erittäin tärkeä. Siihen menee monta kuukautta ennen kuin päästään muihin töihin. Sen jälkeen alkaa perustusrakentaminen, sen jälkeen tulee nämä kaikki nostoalueiden tekeminen, kun on valittu, ja sitten viimeistely. Sähkönsyöttöasemahan tulee tuonne tuulivoimapuistosta vähän kauemmas tuonne voimalinjan alle. Koko tämän alueen kaapelointi kestää noin 6 kuukautta. Sitä kaapelia on aika paljon. Murtomaan tuulivoimapuisto oli Ålandsbankenin tuulivoimarahaston ensimmäinen investointi ja sitä kautta meille erityisen tärkeä. Yhteistyö YIT sekä myöskin omistaja-insinööri Rambolin kanssa toimii erinomaisesti. Mahdollisia kysymyksiä, mitä rakennusprojekteissa aina tulee, yhdessä ratkaistaan ja mennään eteenpäin. Ja Ålandsbankenin salkunhoitotiimi on pidetty koko ajan ajan tasalla tapahtumista. Toki sillä on merkitystä, että hankekehittäjänä on sama taho, mikä nyt rakentaa puistoa. Hankekehityksen aikana syntyy paljon tietoa, mitä voidaan hyödyntää rakentamisessa ja toisaalta myös viestinnässä maanomistajille ja muille sidosryhmille. Täällä on otettu ympäristöhuomio, esimerkiksi massojen käyttäminen työmaan sisäisesti, eli kaiken kiviaineksen, kaiken muun. Samoin betoniasema on täällä sisäpuolella, että mistään ei lähdetä ajaa ulkoa. Ja täällä on suojeltuja alueita, ne on merkitty, ettei varmasti mennä siihen. Metsän raivauksienkin kohdalta niin mahdollisimman pieniin. Metsästysseurankin kanssa täällä ollaan. He metsästää meidän alueella, pidetty sääntöjä, kuinka täällä mennään. Ja kaikki tämmöiset on otettu huomioon. Uusiutuva kotimainen energia ja sen lisääminen on hyödyllistä suomalaiselle yhteiskunnalle. Vihreän energian lisääminen myöskin pidemmällä aikavälillä on edullista. Ålandsbanken on myös itse investoinut tähän tuulivoimarahastoon salkunhoitotiimin lisäksi. Työturvallisuusasiat on mennyt hyvin ja samoin ollaan pystytty tämä tekemään ihan laadullisesti ja ympäristöllisesti infran puolesta hyvin. Että erittäin ylpeä kokonaisuudessaan tästä. Tänä päivänä ja tulevaisuuden skenaarioita mietittäessä on erittäin mukava seisoa suomalaisessa rakennustyömaalla, missä rakennetaan uutta, puhdasta suomalaista energiantuotantoa.